No niin, mitäs me laaditaan tänään talvisena päivänä? Onks... Lihapastejaita. No niin, mennään katsoa tilanne, koska mä en oikeesti tiedä, että onko se niinku mahdollista. Sirkka, no? Me tehdään lihapastejaita. En mä osaa. Mitä te laitatte täytteeksi? Lihaa, jauhelihaa ja... Me pitää ottaa ensin sulamaan, hei. Joo, mä oon tonne... Todellako? No. Älä ole niin naivi. Tee vaan se toinen paketti, niin toisesta on. Mut kato, jos sais niinku jauhelihaa, pitääks meidän laittaa riisit? Pitääks meidän laittaa niinku... Niin mitä Petri? Pitääks meidän laittaa riisit kiehumaan? Eikö? Vai jos te pistätte riisiä sinne? Joo, no siis liha, riisi, pasteja ja sitten vähän niinku tapaskoa pitäisi olla, mutta meillä ei ole sitä. Sääli. Ei. Niin tota, aloitetaanko sillä, että Lasse keitellään tossa vaikka vähän. Mikä se oli? Lostaa. Oliko Tauri siellä? Oo, Sara LaFontaine! Hei, hetkinen. Mut niinku et kuitenkin ymmärrät pointin. Ehkä ymmärsit, ehkä et. Mut niinku et... Noni, nyt lähtee. Jätkällä lähtee setit tulivat. Kova. Joo. Haittaako sua, et sä joudut fiittaa mun videota? Ei kai se ole. Kaikki on hyvin, koska mä oon tota käynyt suihkussa. Älä pistä sinne vielä. Oon tosi pahoilla, niin mä en tiedä mitä kävi. Mitä helvettiä? Eiks pitäisi kehottaa vesi? Totta kai. Mutta et niinku, et toi on varmaan määrätynlainen määrä riisiä. Varsinkin kun tää lihapastejoita. Eiks tässä niinku lue? Eiks tässä niinku lue silleen, et... Ei tarvii paljon. Kato, ei lue! Intialainen kurikana. Riisejä oikein tarvii paljon näihin, Petri. Keitettyä risellä pitkä riisiä neljälle. Katso riisin keittoohje paketti. Mitä en? Riisejä oikeesti tarvii paljon. Eikö? No kun se on yksi kolmasosa, niin... Joo, se on totta. Mutta niinku, arvaa mitä, Sirkka? No. Luulet varmaan, että mä kuvaan sua. No. Väärin, kuvaan itteeni. No niin. Niin. Niin tota, meidän pitää paistaa se jauheliha, mut ei vielä. No, kai. No, mut hei. Vetään 10 pasteja. Joo, niin just tolleen sulle. Kyllä. Näissä on 10 vai niin? Ai niin, no, mut eikä sakkua saa enemmän. Eikö näissä on 10 pasteja? Ah! Näistä saa 10 pasteja, mitä meillä on tässä. Maista vitut. No. No, et sä voi tommoset sanaa käyttää, sä oot ihan aikuinen siihen. No, mä sanoin no. No, mä sanoin wow. Sanoin se itse mitään. Oh boy. Haistakaa vittu saa. Congratulations, you are, mikäs se oli? Toi upload potentiaali, niin se on nyt yli 15 minuuttia. Kyllä voin ostaa sit kato uuden. Missä Lasse on? Mitäs teet? Tarviiks apua? Lasse, laitetaanko valkosipulia kans? Joihinkin vois laittaa. Totta! Tieltävä! Me tehdään 10 sellaisista valkosipulia tai 10
Sun kuitenkin oot, you are on the case, eiks niin? Tavallaan tajut kuitenkin, että missä mennään. Sä et niinku tavallaan... Valmistelu. Sä et yhtään aikaile. Valmistelu. Todellakin. Joo, sikasio. Noi valot varsinkin, niin ne tuo tämmösen niinku jatkais niinku joulun enkeli, niin se tuo semmosen tosi hyvä meiningin siihen. Eiks tu... Mitä? Simpsonithan on loistava ihdettä. Vähättelet vielä. No niin, siinä on tortillat pullilla. Oh, niitä tulee aika paljon. Ei sun tarvi ruskistaa vielä, kai. Tarvitsen. No, ruskistetaan valmiiksi. Sit se tota... sit se on ainakin valmiina. Valmisteluja. Katsotaan ulos. Niin. Oi niin, mun pitää käydä tuolla YouTubessa. Ei kun hetkinen, ei se ollut YouTube, vaan siis kaapilla. Kaapilla. Hetkinen, olenko oma itseni? Olenko kateissa vai olenko löytänyt itseni pitkän joutenolon jälkeen? Kaikki on hyvin suhteellista. Vai jotain? No niin, jos haluatte tietää, miten kosit tyttää, niin se tehdään näin. Oi! Hetkinen! Pysäytä kuva! Freeze frame! Hei! Voisko olla tyttöystävä? Aina se muutama tyttöystävä täältä. No niin. The money shot. Mun tyttöystä. Kattokaa! Siellähän se menee. Anteeksi. Mulla on tos ongelma. Toi tota... V-näppäin. Näkyykö? Ei taida olla näky... Noin, niin. Se on mennyt päin helvettiin viime yönä. En tiedä miksi. Ai niin, ja jos haluatte oikeesti nähdä... Niinku, mikä... triggeröi emotionaalisen responssin. Mikä voisi olla tänäkin iltana se main event, niin... Onkohan tässä märkä? Hetki. Anteeksi. Toi! Juurikin. Ja mä en puhu niinku nyt mistään menetetty lapsuuden uudelleen tavoittelemista vaan. Pikemminkin. Just. Teidän täytyy muistaa, että jos sä oot niinku tosi... No sanotaanko... En mä rupea koskettais tätä aihetta, kuinka tärkeä elokuva tää on mulle. Mut niinku et... Jos ajatellaan silleen, että kaikki suomalaiset luulee ymmärtävänsä musiikista ja elokuvista jotain. Mitä te ymmärrätte yhtään mistään mitä, jos te tykkää tuosta elokuvasta? Kysyn vaan. Tää on rehellinen kysymys. Siinä voi olla tietysti monta puolta, mutta... Mä oon YouTuben Ernest Hemingway. Hetkinen! Kattokaa! Tuolla on jotain limaa. Mä oon ehdottomasti oudolla maaperällä. Mietitään, että... Tutkimusmatka on kuitenkin ihmismielen sielun syövereihin. Ja sinne ei matkusteta kevyesti varustaa. Wow! Onks toi metallirengas joutunut jotenkin... Kato, kun mulla on tässä tosiaan tämmönen metallirengas tossa joukossa, että... Laitetaan kaikki YouTubeen, mutta siis tosiaan niin... Oh, voi vitsi. Kuinka hyvä elokuva onkaan. Okei.
Ei nyt siitä sen enempää. Siis varmastikin moni teistä ajattelee. Ja mullakin mun mielestä tässä elokuvassa on tosi paljon epäkohtia. Mut siis come on, hei ihan oi vitsi. No joo, en mä tiedä siis tottakai. Hei, huomaatteko te kuinka kupla mun suussa jossain tuolla niinku nielun päällä, niin se muuttaa tota, mikä se oli, tätä äänensävyä aika radikaalisti. Ja nyt jos mä teen jotain ratkaistakseni asian, niin sit mun ääni muuttuu radikaalisti, joten tekin huomaatte sen. Tai sit ootte huomaamatta. Mut kuitenkin, oi! En kai satuttanut kikääs. En aikonut satuttaa, se ei ollut tarkoitukseni. Niin alun perin meillä oli tässä juonen, kupletin juonena, että tehdään nyt saatana lihapastoja, että mennä. Hetkinen, paljon cash from my ass. Mitä siellä on? 84%. Mennään. Ai niin mä kaaduin joku 6 kertaa viime yönä. Kaaduin joku 6 kertaa, kun tultiin jouluksi kotiin, niin... Aini ja voitin muuten S-arvosta 7 egulaa. Täältä löytyy jotain pohjalimoja vielä. Maistuuhan vedelle. Mentäs tää? Rupes kirkastua. Wow, kosmista. Ei sinne. Sika hieno frame, freeze frame, tähän kun ottais kuva. Uskomaton, hieno, huippu. No niin, mennä. Lasse! Mitä? Lasse! No. Tarvitsä apua? Joo. Kyllä helvettiä se tapahtuu. Mennäisikö? Todellakin visualisoin jätkän realiteetin. Koo hetken. Siis tää on hyvä, kun meillä on näitä vesipulloja. Siis tää vesipullojen määrä on aika uskomaton nyt, kun me ei tarvitakaan sitä. Niinpä. Sä kerroit sä Irjalle. Miten se otti sen? No niinhän se on, mutta... Siis mä ajattelin, että meillä on putket halki. No nythän ollaan kumminkin selvitty. Niin, siis se oli mun mielestä ihan... Voidaanko nyt vetää siitä johtopäätös, että putket ei voi haljeta? Voi ne haljeta ehdottomasti, mutta mun mielestä meidän kannattaisi vaihtaa tästä lähi aina hanovalumaa. Ei kun siirrykö aina hanu... Manovaas. Onko mulla ollut matka koko ajan päin? Seikkaapa. Kato miten sä handlaat tähän. Katotaan hetki. Kato kun Lasse leikkaa torttuun, niin katotaan sen jälkeen. Tää ei mitään helppoa. Ei niin. Mutta ei oo elämäkään. Pitää tehdä. Mennäs kattoo kuinka vanha Simpson on kyseessä. Mikä toi? Joo, on tää aika vanha. Kato, miksei sulla tota... Saaks tän laittaa silleen koko ruudun kuva? Joo. Näin. Siis miksei se toimi se auto? Auto tota... Mikä se oli? Auto. Ai niin, johonkin mä muistan tän jakson.
Miten se tortui menee? Kuinka paljon valkosipulia jauhelihaa? Vitusti. Riittääks toi mikä tossa leikkuulaudalla? Mieti sä, kysy itseltäs. Voidaanko ottaa kuva leikkuulaudasta? Mhm. Oho, mennä. Mennä. Tolkuttavan paljon. Oot sä ihan mentaal? No kuinka paljon ne tarvit? No tää on ihan hyvä. Tää on ihan sikaa. Mä lisäilen vasta loppupuolella sitten. Joo. Yeah. Just ennen tota... Niin just ennen sitä. Sitä kun pistetään uuniin. Niin vai pitäisikö pistää vaan suoraan tota noin päälle? En mä tosiaan tiedä. Kato, ennen kuin pistää uuniin, niin pistää vaan tonne päälle. Ei pistä paistinpannulle. Eikö? Eikö laita yhtään? Hetki. Hämmennetään vaan. Kato kuinka Petri on niin action. Action. Action section. Wow. No ei oo vielä ihan niinku mitään. Se on pelkkää maissi. Vittu unelmien maissia. Unelmien maissin messu. Se onko tolla se unimaissin messu, jos sä haluut oikoa tiettyjä verbaalisia oikopolkuja, niin sun kannattaa miettiä sitä. Uskomaton toi ulkopuolen. Mikäs siellä? Joo. Just tätä mä hain. Tää on ihan sikasiisti. Tästä kun sais niinku tietsä... Tää on tätä niinku rannan perhe. Seka. Tässä on sit juusto. Tuleeko sitäkin sinne? Harmi, ettei tapaskoa. Mä ajattelin silleen, että juustoa voisi pistää tuohon päälle. Ehkä jos haluat. Tässä tietysti. Se kaikki hyvin suhteen. Ei meillä taida olla tapaskoa. Ei meillä ole ikinä ollutkaan tapaskoa. Pitäisikö kinkkuun käyttää kans? Kinkunkaan! Ei käytetä kinkkua. Kinkunkaan! Ei ehkä, mut sitä vois boostaa kyllä sitä moraalia sillä kinkulla. Ei käytetä kinkkua, vaan käytetään salamimetruusta. Todellako? Näytä minkä merkki. Käytetään tätä. Joo. Twinner! Ai niin, mulla on vähän paha omatunto, kun mä en oo tehny mitään ja sä vaan hämmennät sit. Mäkin. Pitkihän. Sinä hymyilen kameralle. Säkin hymyilen kameralle. Miksi aina pitää hymyillä kameralle? Ei tarvii. Ei tarvii. Se on vähän niinku tota... Ei tarviikaan. Jos ollaan Suomessa, niin ei välttämättä aina tarvii. Ei kun arvaa mikä se läppä mun mielestä on. Mikä fiilis mulle tulee. Sellainen, että aina kun pitää hymyillä kameralla, niin pitää tavallaan niin hymyillä kaikille niille tuntemattomillekin ihmisille, ketä ei koskaan no, nähnyt, siis ketkä katsoo sitä tuotantoa, mitä kamera on. Todellakin. Niin tota, se tuntuu musta ainakin vähän oudulta. Mut tuntemattomat ihmiset rakastaa sua. Mene pois. Mene. Missä me? Oot. Mä joudun hämmentämään. Odot. Joo. Eikö sä jo hymyillä tuntemattomille? Tuun nyt tänne kameraan ja hymyilemään. Mulla on vähän työ kesken. Dong! Sillä what the fuck? Ollaanko me oikeesti todellisuudet vai ollaanko me niinku vaan Matrixissa? Näin. No. Ja mitä? Ei mitään. Haastattelet sä mua? Vai haastatteleks mä itteeni? Siinäpä kysymys. Wow, yeah. Luovuutesi on väärässä paikassa. Onks mä ohjannut luovuuteni väärin tänä iltana? Tai tänä päivänä? No et. No en mäkään usko. Mut tulee vähän epävarma fiilis. Ai niin, et mä sohin. Joo. Niin. Mut nyt on hieno kuvakulma. Mä en tiedä milloin sä kato osut. Riisutaan tästä näitä niinku turhia juttuja kuvasta pois, niin tulee tosi hieno. Tosi uskottava. Varjota kaikki. Kaikki pelaa nyt.
Eli mitä sä oot tekemässä kerran? Paitsi että tää veitsi on ihan perseistä. No se voi olla. Mut vois olla pahempikin. Niinpä. Niinpä. Todellakin vois olla. Vois olla silleen, että me oltais noit valkosipuleja. Ja sit kaikki ois pulassa. Kato ku silleen, että ei näy leikkaa. Leikkaa nyt vähän. Niin silleen, mä oon ihminen ollut joskus, mä oon salami. Ja sä silvot mua. Mitä helvettiä? Lasse! Oho! Näin se liukasta. Mitä helvettiä? Todellakin, sohi menevää vaan. Oh, nyt tulee kosmista. Okei. Okay. Itse kun on kameramiehenä, niin mikään ei voi mennä vikaan. Kaikki pisteet ja pistaasit, niin mikään ei jää unholaan. Onks sun kaljaa vielä? Onks mua kaljaa vielä? Eiks sullekaan ollut? Mulla on tässä nyt. Älä juo sitä. Anteeksi. These are the voyages of Starship Explorer Trooper Super Hooper. Palaan soida oloa. Ja... Mitä hyvät? Yeah, kato. Te ette tajunnutkaan, että Suomen kuulee jätkä on roolipelaaja. Minkä teet? Oma vika, kun et... Hetkinen, missä mä olin? Hakemassa kaljaa. Hetki! Vielä parempi kysymys, miksi mä oon hengästynyt? Täytyy varmaan vetää kuittaa Cooperista ensi kerralla se 3800, niin sit tuosta. Sen jälkeen ei tarvitse hengästyä. Hei, baby. Joo, mun kaljaa. Kohtuullinen epäonnistuminen. On kaikki leualla. Odota. Onks mun paperia vai jatkaks me juomista? Vai pyyhiks mä leukaan vai... Vai vittu paitaan. Kohtuu vituiks meni tääkin. Kaljan hakureissu. Thanks. Hetkinen. Mä oon vissiin menossa alakertaa, mut mulla ei ole paperia. Ai niin, pitää laittaa uusi video. Uploadautuma. Evoluutiolle. Joo, se on 100%. Aattele, kun tulee silleen... No tää on niinku tosi... Anteeksi, tää on tosi huono, niinku semmonen, tää rikkoo radiohiljaisuuden toki, mutta tää ei kuitenkaan ole välttämättä mikään maailman paras video silleen, kun jengi kuitenkin odottaa, jos sulla on joku 1200 subaa ja tai jotain, vittu todellakin. Silloin sun kannattaa miettiä, että kuinka sä käytät sitä huomiota, että kaadat sä kaljaa rinnuksille? Vai kehittelet sä aamukahveja vai mitä sä teet? Niin kaikki on siinä vaiheessa hyvin suhteellista. Tiedostosi on... Mitä? Tallennettu! Juu! Okei, okay. No niin seuraava tulille. Tuolta. Tosta. Ja.
mulla meni tosiaan toi V tosta läppäristä paskaksi, niin vähän silleen on ollut tää vaikea tää elämä sen jälkeen, että... Mut ei tosiaan mitään. En valita asiasta. Laitetaan sitä. Informatiivinen dataorgasmi, miettikäs. Toi on kova. Uskomaton freimi. Tähän kun freesai. Siitä tuli kova. Nyt mennessä katso. Okei. Hetki. Ei vitti laittaa millekään makroille, kyllä tää tästä lähtee. Pölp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 
Onks tää se Cash for Mass? Johtuu paha ongelma täällä. Joo, joo, just tää. Just tää. Te ette näe, mä en... Missä mulla on toi VLC Media Player? Onks se missä? Paha muuta, missä se on? Voi pörsi. Voi jumalauta, missä se on? Niinpä. Se kuminäppäin niin tuota. Edelleen sama ongelma. Joo. Missä se on? Missä se on? Minne se on mennyt? Tonne. Tonne. Ja laitetaan se uploadatus seuraavaksi. Tästä tulee ihan kulttiklassikko. En mä ehkä tietäis sitä, mutta mä oon niin kato laskelmoiva paholainen, että mä tiedän aina suoraan, että mistä tulee kova ja mistä ei. Tota, laitetaan se tonne. Ja vaikkapa... Mä liitetään sen... Ai niin, paljon täällä D-llä on tilaa enää. Paljon siellä voisi olla. Katsotaan. Hetkin, tossahan sen on... 3.13. No kyllähän me nyt sinne laitetaan. Liitetään se tonne. Noin. Ei se Gas from my ass ole mikään loistokonsepti, mutta se on semmonen, mitä mä oon aikonut toteuttaa jo pidemmän aikaa, niin... Oho, seuraavan saa laittaa jo. Hetki, mikäköhän tän nimeksi tulee? Mikäköhän tän nimeksi voisi tulla? Kai niinku tää on, niin tää on mikrotuki, tää vois olla. Kohtuu paha ongelma täällä. Joo, siis sehän se. Kohtuu paha. Joo, laitetaan kohtuu paha nimensä sinne. Joo. Hetki. Lataa video. Kohtuupa. Kyllä. Ei ku kohtuupaha ongelma, se on vielä hetkinen. Onks tuo? Anteeksi, nyt varmaan kohta tulee röyhtäys. Kohtuupaha ongelma täällä. Juu. Laitetaan. Noniin. Anteeksi. Ottakaa nyt hetkinen, mä laitan nää detailit tänne. Elikkä... Pystyykö kohtuupahan ongelma kirjoittamaan ilman V-tä? Kohtuupaha ongelma täällä. Ja sitten Ctrl-C ja liitä oikealla näppäimellä. Ei voi käyttää V-tä. Ja valitse luokkaa... No, mitäköhän laitetaan? Laitetaan lemmikit ja eläimet. Radikaali. Kova bunka. Kohtuu paha ongelma, niin 320 megaa siihen menee vähän aikaa. Ja sitten laitetaan lisää. Sitä mukaan, kun sitä tulee. 20. Noustaas ylös. Noustaas jalkeille. Seuraava mölysaste menee jo. Ja nyt lähdetään katsoa, miten Lasse etenee tuolla bastiassa. Laitetaan toi... Tekis mieli. Niin, siis se olisi ihan sikaiväisuus.
sukeltaa, mutta mennään tälle jalan. Kuis pyörii? Pikkuhiljaa päästään tavoitteeseen. Joo, mutta niin kuin, onko ne taikinat sulannut tai mitä? No ei niitä tarvi sulata. Toinen näyttää sika hyvältä, toinen näyttää ihan sika hienolta. Wow. Tästä tulee varmaan sirka... Ai niin, sä osasit niinku tavallaan hyödyntää sen niinku pyreen. No mä ajattelin, että se vois sopii tuohon. Se vois todellakin sopii. Vähän niinku pizza. Mut kato, näihin pitää, nää pitää reijittää, nää. Jossain vaiheessa, mutta ei sitten se nyt on... Sitten kun on rullassa. Totta. Sitten kun on kääritty. Totta. Nää tuli oman mukaan. No en tietenkään. En ajatellutkaan. Ei käynyt mielessäkään. Kattokaa tätä esteettistä kuvaamista. Ette varmasti löydä. Simpsonit loppu tuolla nurkassa, kyllä. Mielenkiintoinen reportaasi from beyond. Hei hetkinen, ai niin mä en maistanut ikinä tryffeliä, nyt mä maistan suorassa lähetyksessä. En oo ikinä ollut kauhean niinku minkään tämmösen jätteen fani, mut mä... Haluutsä tryffeli? Haluutsä syödä sitä? Ilmeisesti tietää. Odota. Mä syön sitä. Odota. Mä maistan ainakin sitä. Joo. Ymmärrän, jos et halua. Nyt mä ymmärrän. Tässä on aineksia silleen, että tästä voisi vielä rakentaa jonkun toisen pääruuan. Nyt mä tavallaan ymmärrän, mistä tässä on niinku fundamentaalisesti kysymys, mutta siinä vaiheessa, kun sulaa hyppysiin, niin mun on parempi vaan että tässä tohon ja pestä kädet. Joo, siis ihan ok makusta, mutta en mä halua kuitenkaan lihottaa itseäni mihinkään määräämättömiin mittoihin. Että säkään haluis lihoa. Etä. Mitä sä teet? Mikä tuolla? Onks riisi? Mene pois tieltä. Totta kai mä menen. Aika paljon teit riisiä näköjään. Kuin... Kaikkea tuli niinku ylimääräistä. Tästä voi periaatteessa hakea jotain oman ruoan. Pitäisikö nämä sekoittaa keskenään? Sä voit tehdä mitä sä haluat. Sä voit tehdä ihan mitä sä haluat. Lash. Älä koske mitään. Älä koske mitään, älkä juo mukaan. Se on tärkeimmät ohjesäännöt, mitä ihminen voi antaa. Tää on kans ikoninen näkymä. Mä otin tästä pari kuvaa. Uskomaton. Kova. Katsotaas kohta, kun mä oon valmis niinku tavallaan ravistelemaan taivaiden pilareita. Niin, sehän on suora referenssi. Anteeksi. Tähän. Mikä se oli? Suora referenssi semmoiseen elokuvaan kuin... Missä se on mun elämäni ainoa lohtu? Missä se on? Ei. Hetki, mihin se onkaan karannut? No, varteen otettava, toki. En kiiruuda väheksymään. Hei, hetkinen, kato, onks toi naama detection? Tässä on kato semmonen facial detection, niin se lokkautuu tota Johnny Deppin naamaan tuolta. Okei, eli jatketaan. Todellisuuteen. Takaisin todellisuuteen. Ai niin, mulla on tämmösen makrolinssi.
Ei. Joo, tuolla. No niin, olette sitten valmiit tähän visuaaliseen trippiin. No niin, rupesko pärisee? Kyllä se vähän rupes. Joo, okei. No niin. Eli Close Encounters, Gollum. Ja siis kaikki, jotka Lothrist, niin ei niinku perusta Lothrist juuri lainkaan, niin siinä on tietysti semmoinen tietty kynnys, että voit sä ymmärtää sen, mitä tarkoittaa olla tarunomainen lapsi. Tai ei olla tarunomainen lapsi, mutta jos sä voit kuitenkin tavoittaa lapsuutesi jonkun elokuvan kautta, niin todellakin sä tartut siihen tilaisuuteen, etkä on mikään kyyninen toisin ajattelija. No mulla on kyllä aika huono selektio, mutta että missäköhän mulla nyt on se leffa, millä on pointti. Ja siinä just puhutaan siitä, ettei niinku kyse ole suinkaan mistään tää facial detection toimii tässä vaiheessa kuin like a charm, works like a charm. Niin tässä Kurt Russell ja Kim Cattrall. Ja kuinka ollakaan, niin tiedätkö, kahden DVD erikoisjulkaisu. Mä en ole ikinä parempaa lahjaa saanut, ja tää on ihan uskomattoman hyvä elokuva. Ja tää capturoi myöskin samassa juoksussa kaiken sen, miltä tuntui varttua lapsena 80-luvulla. Joten eipä suotta. Huippuelokuva. Ja mulla on tosiaan nyt tää widescreen modi tässä, joten se saattaa blurrautua tuolta reunoilta. Kello! Wow. Miten se voi noin paljon olla? Ouch. Melkein taitoin nilkkani. Mä oon kuin Black Swan. Mistä kunnos osuuksia kohilleen? En tiedä. Mut ehkä mä jätän Lassen tonne ja te saatte nauttia tästä videosta. YouTube Extraordinaire. Mut siis... On tässä aika tarkka tää, mut se skarppaa tonne asti, niin se on vähän silleen, että kaikki on hyvin suhteellista. Ja toikin peilikuva tossa, se on niinku kaikkein parasta antia tässä. Tai sitten, että vaan väsy kuuntelemaan mun ääntä, mutta... What the fuck kävi? Nostetaan toi lauta takaisin. Tää oli yksi pahimmista jutuista, mitä on tapahtunut, mutta se ei ollut täysin odottamatonta. Enkä mä kyllä skriptannut sitä, koska mä en ylipäätään skriptaa mitään, mutta sinne säpinä China Towns läpsähti lattialle. Kohdellaan sitä kunnioittavammin ensi kerralla. Kato, meinas taas lähtee. Laitetaan se tänne arvoisensa seuraa. Ja ai niin, ja hei, mä sain joululahjaksi semmosen arvoisensa lisäyksen tähän galleriaan, mistä puhutaan. Kattokaa. Todellakin. Leivänpahtimet tappaa ihmisiä, niin mun mielestä se on ihan jees konsepti. Sitten myöhemmin tietysti rekat, mut Emilio Esteves. Hetki. Ne on siinä tuimena. Onks tuimena? On se aika tuimena. Emilio Esteves kostaa lapsuuden traumansa rekkoja kohtaan tai jotain. Hakkaa jotain ritilää tai jotain. Oi! Oi! Modi! Modi! Modi lähti. Tätähän sattuu. Katellaan tai jotain. Mä laitan vielä ihan sikana videoit tänään vielä tuupiin, koska evoluutiomies niin is back, vaikkei niinku, vaikka se tapahtuisikin niinku omien ihmissuhteiden kautta uskottavuuden kustannuksella, niin todellakin sitä vielä parittamasta dokumentaariset näkemykset tuubiin. Ja sen jälkeen musta oli tosi niinku kiva palata tohon old schooliin. Missä se on se? Missä on mennyt tossa?
tähän oli tosi mukava palata tähän Kodakiin, koska vaikkakin se on nyt vähän niinku silleen, että se on vähän niinku aikansa elänyt ja siinä on huono äänentoisto, niin jotenkin se rahina vaan palauttaa mieleen ne alkuaikojen parhaimmat jutut. Okay. 40 minuuttia. No, anteeksi, eiköhän tää ollut tarpeeksi evoluutiomiestä taas vielä sessiolle. Toi frekvensi, se kamerassa on vähän liian alhainen, vai onkohan se lampussa liian ylhäinen, niin sitä on vaikea ruveta pohtimaan. Pohtiminen on muutenkin rahamiehille tai rahaherroille, joten mä jatkan tästä Lassin kanssa pasteijoille.